Moi, mun nimi on Heidi ja aion kertoa teille mun tilanteestani suomalaisessa terveydenhuollossa ja miksi nyt sitten tulen ehkä tämän asian kanssa sillain julki, että joudun hakemaan itselleni sellaista rahoitusta, jossa ihmiset voisivat mulle lahjoittaa rahaa ja jotta saisin sitten sitä kautta tarvittavat tutkimukset liittyen sitten kuvantamistutkimuksiin tai ihan verikokeisiin tai geneettisiin tutkimuksiin. Eli mun niin sanottu kierre suomalaisessa terveydenhuollossa Varsinais-Suomen sairaanhoitopiirissä alkoi 2016 ja mulla oli erilaisia oireita jo ollut siinä aikaisemmin, semmoisia iholla olevia läiskiä, jotka ei sitten millään rasvoilla parantunut. Ja tämä oli joskus 2012-2013. Ja sitten mulla oli tuossa rinnassa myöskin niin semmoisia vähän niin kuin psoriaattiseen ihottumaan liittyvää ongelmaa. Ja sitä sitten kaikenlaisilla erilaisilla rasvoilla yritettiin hoitaa jo silloin 2012-2013. Ja sitten ei ne niin kuin vaan millään lähtenyt siitä parantumaan itsekseen ja juoksin sitten hakemassa niitä rasvoja sitten ihan niin kuin terveysasemalla ja sain sieltä sitten sellaisen vastauksen, että ei meidän yhteiskunnan varoilta näitä voi määräillä, niin kuin semmoinen nuori lääkäri siinä oli. Eli semmoista erikoista on jo ollut yli 10 vuotta, niin sanotusti reippaasti yli 10 vuotta. No 2016 sitten mulla kävi niin, että mulla oli erilaisia kipuja elimistössä ja sitten myöskin niin kun, vatsaongelmia. Ja olin aika laihakin siinä jo. Ne kivut pääasiallisesti oli niin kuin hartiaseudulla, niskassa, selkärangassa ja mulla sitten jo vähän päälle 30-vuotiaana todettiin skolioosi. Eli niin kuin siinä 2000, mitä nyt sitten uskaltaisin sanoa, 13 tai 12 mulla todettiin skolioosia ja kulumaa siellä selkärangassa. Et sen verran mulla on ollut jo niinku niitä ongelmia siellä. Olen entinen urheilija nuorempana ollut ja silloin jo mulla oli sellaisia aika vahvoja kipuoireita, että sitä silloin sitten ei lähdetty sen enempää selvittämään, mutta siis, että jos nyt lähtee miettimään näitä erilaisia niin kuin kipuja, mitä on ollut, niin niitä on ollut jo silloin niin kuin nuorena. No, mutta joka tapauksessa kerron tästä nyt sitten, eli mennään siihen 2016 vuoteen ja sain sitten lähetteen sisätautilääkäriltä, muistaakseni se oli sitten reumalääkärille, jolle sitten pääsin 2017 siinä välissä. Musta taidettiin ottaa lonkasta kuvaa ja sieltä löydettiin sieltä lonkan ja suoliluun pinnasta, niin kuin luun ja nivelen pinnasta löydettiin joku epäspesifinen 5 millimetrin niin sanottu tarkkarajainen kystä, mutta sitä ei koskaan lähdetty sitten sen enempää tsekkailemaan, että mikä se oli. Eli mulla oli kyllä ollut niinku semmoisia lonkkaoireitakin. No, mutta anyways, niin sitten 2017 pääsin reumalääkärille ja sitten reumalääkäri totesi mulla vaikeaoireisen fibromyalgian, mikä sitten muistaakseni sitä ei laitettu vaikeaoireiseksi, vaan vahvaoireinen tai tällainen näin. Eli vaikea sitten taas olisi voinut ehkä mun mahdollisesti niin kuin saada siihen jonkunlaista erilaista tukea Kelalta tai jostakin muusta. Ehkä olisin sitten päässyt jo kuntoutustuelle silloin, mutta tosiaan niistä kivuista sitten vielä sen verran, että siihen päälle siihen vahvaoireiseen fibromyalgiaan mä sain myöskin lisäksi hypermobiliteettioireyhtymä diagnoosin ja mun peittonit oli silloin, mä en vielä silloin joogannut, että mä olen nyt sitten vasta yrittänyt joogata ihan ton selän takia, mutta joka tapauksessa niin ne oli silloin jo 7/9, eli
se kuvastaa sitä, miten yliliikkuvat nivelet on. Että mulla on niin kuin peukalo esimerkiksi mennyt sijoiltaan ja niin kaikkea tällaista näin, että mut laitettiin siirrännäin, että mulla on tosi tällaiset niin kuin notkeat sormet ja tämmöistä. Eli ne peittonit oli silloin 7/9, mutta mä en saanut silloin vielä Ehlers-Danlos-diagnoosia, ja se meni sillä hypermobiliteettioireyhtymädiagnoosilla. No, mulle oli aika tuntematon tämä hypermobiliteettioireyhtymädiagnoosi. Sinällänsä olin jo nuorena notkea ilman, että olin vielä alkanut harrastaa mitään. Eli mulla oli niinku 3. luokalla tai muuta niin permantokisoihin ja tämmöisiä mua yritettiin laittaa silloin. Eli mä olin niinku luontaisesti tosi notkea. No ja sitten 2018 mä varasin ajan sellaiselle erikoislääkärille, joka on tutkinut näitä Ehlers-Danlos-potilaita. Eli menin sitten omakustanteisesti yksityiselle 2018. Ja kun heti sitten siitä hänen vastaanotolle menin ja hän teki ne tarvittavat tutkimukset, hän totesi, että mä olen ihan selkeä Ehlers-Danlos, mutta kuinka ollakaan silloin se kriteeristö oli muuttunut, eli siihen kriteeristöön niitä oli sitten kai aika paljon tiukennettu, mutta kuitenkin mulla oli se peitton 7/9 ja sitten jo niitä yliliikkuvia olkapäitä ja mulla oli rannetuet, nilkkatuet. Mä olin silloin aika hoikka, mä olin semmoinen 50-kiloinen, eli mulla oli paljon suolistoon liittyviä oireitakin. Eli 168 senttiä pitkä ja semmoinen 50-kiloinen, niin lähellä 49 taisi mennä siinä välillä, mutta kuitenkin niin se kipuoireilu oli aika sillain rankka, että silloin mä sit sain lääkitystä kyllä siihen niin 2017, mutta mä sanoin, että mitä jos tämä kipuilu jatkuu, niin syönkö mä näitä hermokipulääkkejä koko loppuelämäni, niin se lääkäri sanoi, että ei, ja mä söinkin sitä tosi pienellä määrällä, koska mä olin niin hirveän hoikan kokoinen. Ja hermokipulääkkeet on aika voimakkaita. No, mutta joka tapauksessa mennään nyt takaisin siihen 2018. Eli sitten tosiaan siellä vastaanotolla kävi selväksi, että mä olisin ihan selkeä Ehlers-Danlos. Ainakin se hypermobiilimuoto. Ja no ei sit mitään, mä menen sen paperin kanssa niin kuin omaan kotikaupunkiin ja alan sitten vähän vaatimaan erilaisia tutkimuksia siihen Ehlers-Danlosiin liittyen, niin sitten menin kliiniselle genetiikalle ja he torppasivat välittömästi sen diagnoosin ja sanoivat sitten, siinä oli vähän semmoinen erikoinen fiilis siinä käynnissä ja sitten tulevina vuosinakin siellä kliinisellä genetiikalla oli vähän erikoista toimintaa. No, ei siinä sitten mitään. Pääsin kuitenkin pääskannauksiin, niskaskannauksiin, missä sitten todettiin, että mulla oli aika paljon siellä kaikenlaista erilaista niin kuin problematiikkaa, kulumaa niskassa ja niin poispäin. Eli tuolta GoFundMe-sivustolta sitten löytyy jonkunlaista tietoa sit mun niskan ja rangankin tilanteesta. Ihan kaikkea en niin yksityiskohtaisesti ole tuonut esille, mutta niin kuin pääpiirteittäin niitä dokumentteja on niin hirveästi, että kukaan ei jaksaisi lukea sitä, jos mä kirjoittaisin sen kaiken sinne GoFundMe-pageille. Mutta sitten kuitenkin niin, menin sitten taas erikoislääkärin puolelle, mikä oli erikoistunut näihin selkä- ja niskaongelmiin. Ja sitten ensimmäisen kerran, kun mulle soitettiin sieltä, niin se oli semmoinen nuori ylilääkäri muistaakseni siellä Varsinais-Suomen puolella. Ja niin sanoi, että nyt me hoidetaan sut kuntoon, että selvitetään kaikki niin kuin niiden skannauksien perusteella, niin kuin, kun sieltä oli sit löytynyt sitä ongelmaa. No, mutta joka tapauksessa sitten toiseen kertaan, kun menin siinä, ja hänellä oli sitten kandiopiskelija siinä vieressä, niin mä jouduin tietenkin riisuutumaan. He katsoi mun selkärangan ja sitten tyyliin se olikin yhtäkkiä, että ei niinku mulla mitään. Ja sitten se kandi siinä vieressä oli, että niin, mutta toi selkä ihan vinoja niinku sillä lailla, että
yritti niin kuin sanoa siinä tällaista, mutta ei se kuunnellut. Ja sitten mä sain taas semmoisen niin kuin diagnoosin, että kivut, oireisto on epäselvä, ei ole selitettävissä. Ja edelleen on tosi hoikka. Siinä vaiheessa olin semmoinen 50 kiloa, 55 kiloa. Kaikki luulee, että mä oon joku niin kuin tarkoituksella laihduttanut itteni semmoiseen, että mä oon niin kuin anorektikko, mutta kyse ei ollut siitä. Mä vaan olin todella niin kuin huonovointinen ja kipeä. No, mennään sitten vähän ehkä tässä siinä on välissä tapahtunut kaikenlaista genetiikkaa ja muuta, ja sieltäkin sitten jo löytyi niin kuin aika selkeä, niin kuin, että löytyy systeemisen lupukseen eli SLE:hen olevia tämmöisiä geenimarkkereita, mitkä voisi olla niin kuin jo siihen 2012 oireistoon sopivat. Mulla on saattanut olla se SLE ja mun siskolla on SLE, eli siellä on se niin kuin sukurasitteena, mutta se niin kuin, kokonaan torpattiin multa ja tehtiin taas, niin kuin, että ei ole selitettävissä mihinkään kipuiluun ja oireistoon tämä. Siellä GoFundMe-sivustolla löytyy pikkasen siitä genetiikasta mulla. Eli mulla on semmoinen mutaatio, mikä kyllä niin kuin altistaisi MS-taudille tai lupukselle. Fibromyalgia on aika selkeä siinä mutaatiossa, Parkinson ja Alzheimerkin. Eli niin kuin tällaisia aika ikäviä juttuja. No, mutta kuitenkin. Sitten siinä oli 2020-2021 oli sitä genetiikalla käymistä ja piti ottaa sitten uutta näytettä multa, että saataisiin niin kuin nähdä ne muutokset ja muuta. Tämä oli 2022. Siinä välissä me oltiin jo kipujen kanssa viety ambulanssilla ja ei mitään lisätutkimuksia, ei mitään. Että niin kuin hirveät selkärankakivut ja niin kuin niskat meni niin, että ei pystynyt enää nostaa ja kaikkea tämmöistä näin. Eli niin kuin, siis siinä oli aikamoisessa niin kuin pyörityksessä tuossa julkisella terveydenhuollolla. Ja sitten mun pitää nyt miettiä, mihin mä jäin. No, mutta joka tapauksessa mennään nyt vaikka siihen 2022, koska en voi tässä niin hirveän pitkään tätä selittää, niin sit mulle kävi sillain, että he genetiikalla väittivät, että mulla ei ole mitään, niin kuin, ei ole oireistoon selitettävää, äläkä vaan mene sille yksityislääkärille, joka on niin kuin erikoistunut Ehlers-Danlosille, ja he jättivät sitten sen hypermobiliteettioireyhtymän mulle sitten, ja eivät edes analysoineet uutta geenitestiä, vaan analysoivat vanhaa 20 testiä. Niin nyt sitten, kun ollaan siinä 2022, niin mulla on jo siinä useamman kerran yritetty hakea kuntoutustukea ja koettu, että en ole työkykyinenkään, mutta aina sitten tietenkin näillä lausunnoilla, kun oli lausuttu, että mulla ei ole niin kuin mitään, ja oireistoon ei ole selitettävissä kipuoireet ja vähän siellä niin kuin skannauksissakin niin on annettu virheellistä tietoa, koska nyt kun mä sitten lähetin niitä samoja vanhoja magneettikuvia ja jopa niin kuin kaikenlaisia erilaisia verikoetestejä, niin 2017 mulla on ollut porfyria-arvot jo siinä niin kuin maksimissaan ja se on jätetty ihan täysin tutkimatta, eli se on semmoinen sairaus, jossa sä olet tavallaan niin kuin allerginen auringolle ja siniselle valolle ja sitten jos sä saat sen kohtauksen, niin ne on voimakkaita kipukohtauksia, eli pahimmassa tapauksessa sellaisten ihmisten tulisi kulkea täydelliset suojavaatteet tuolla ulkona ja jotkut saa jopa ihan sisällä valosta, tavallisesta sisällä olevasta valosta oireita. No, mutta ne oli sitten jäänyt sieltä jotenkin kummallisesti. Onneksi mä olin tulostanut niitä vanhoja labroja sitten joskus aikoinaan sieltä, niin mulla oli niitä niin kuin siellä. Lisäksi mulla oli siellä ollut sitten kilpirauhaset oli jo ollut aika kauan ja korsolit siinä niin kuin yli sen viiterajan ja niin kuin sillain en saanut edes sitten niitä kilpirauhasiakaan sieltä julkiselta terveydenhuollolta niin kuin itselleni. Ja
vaikka moneen otteeseen niitä pyysin ja näin poispäin. Eli siinäkin oli semmoista erikoista. Ja tosiaan sitten, kun ei ollut selitettävissä mun oireet, niin enpä saanut sitten paljon mitään tukea sen verran, että sormituet, rannetuet, nilkkatuet, leukanivelistä voin sen verran kertoa, niin kuin, että saatoin tässä just 2023 herää, on leukanivel pois paikoiltaan, eli mulla jo silloin sanottiin, että en saisi nukkua kyljellään. En saisi nukkua kyljellään sen takia, kun olkapää voi mennä pois sieltaan, mutta en myöskään sen takia, että mulla voi mennä leukanivelet. Eli se ei tosiaankaan niin kuin mun mielestäni ole niin, että mä olisin niin kuin vaan hypermobiili hyvällä tavalla, vaan niin kuin tosi paljon niin kuin ongelmia. No, mun on väliin pakko suoristaa, kun jalat puutuu. No, tätä jalkojen puutumista ja käsien puutumista mulla on ollut. Ja sitten mulla tuossa 2022 alkoi, muistaakseni 2022, niin Raynaudin oireyhtymä, eli mulla alkoi sormet menee ihan valkoisiksi. Ja aloin saamaan sellaisen lisäoireen siihen ja selkärankaa ei pystynyt ollenkaan koskemaan niin kuin sormellakaan, että oli niin kipeä selkäranka. Ja sitten yksityinen lääkäri, niin kuin, joka mua sieltä sitten oli 2018 jo ekan kerran tämän Ehlers-Danlosin puolesta niin kuin yrittänyt hoitaa, niin sain häneen sitten yhteyden ja hän sanoi, että nyt sä tarvit niin kuin kortisonikuurin ja menin tuossa hänen käynnillään sitten 2023 vuoden alussa, kun menin julkisen puolen reumalääkärille 2022 lopussa, niin ne yritti ottaa sitten fibromyalgian diagnoosin pois ja sitten myöskin tämä hypermobiilidiagnoosin pois. Eli niin kuin kaikkien vuosien jälkeen niin nekin yritettiin niin kuin sieltä sitten niin kuin ottaa mut pois, että mä vaan saisi mitään apua ja tukea. Ja sitten niin, menin sitten 2023 ihan taas yksityiselle sille, joka mua sitten oli siellä jo 2018 hoitanut, niin hänen vastaanotolle ja hän näki ne skannaukset, MRI-kuvat ja muut, niin hän sanoi, että täältä näkee ihan selkeästi, että sä oot ollut niinku tosi kipeä, että sä oot ollut tosi sinnikäs. Ja sitten sain kortisonikuuria niin kuin omiin oireisiin, mikä sitten aiheutti sen, että mulla lähti paino nousuun, eli mulla on tästä tullut niin kuin vuoden aikana semmoinen 20 kiloa lisää, mutta selkäranka on jokseenkin paremmassa kunnossa. Mä en voi kauheasti hyppiä enkä mitään sellaista juosta tai muuta, ja sitten se kauhea väsymys ja semmoinen ja käsistä ja jaloista lähtee tuntoa. Eli mun meni tossa yksikin päivä niin, että istuin vaan sohvalla ja sitten kun yritin nousta, niin jalka petti. Eli mulla ei ollut mitään tuntoa siinä jalassa. No, mutta joka tapauksessa nyt sitten haen sen puolesta itselleni tällaista apua ihan sosiaalisessa mediassa, mikä sinällänsä on ihan hirveetä, että joudun tähän, koska en ole ollenkaan sen tyyppinen ihminen, että haluaisin tuoda omia kasvojani kauheasti esille ja lähteä niin kuin avautumaan omista ongelmistaan, mutta koska tämä on mulle nyt ainoa keino, jolla mä voisin ehkä saada jotain apua ja tukea siihen, että mä pääsisin niihin tutkimuksiin, koska julkisella terveydenhuollolla mä en pääse, enkä mä voi kerta kaikkiaan enää luottaa julkiseen terveydenhuoltoon, en labroihin, koska jo sieltä 2017 sieltä oli ihan selkeästi deletoitu niitä labroja ja niin kuin vähän semmoista epäselvää. Niin mä oon nyt sitä mieltä, että mä tarviin kaiken mahdollisen niin kun, tutkimukset, skannaamiset ja verinäytteet, geeninäytteet semmoiselta puolueettomalta taholta, joka niin kun, haluaa selvittää tämän mun terveydentilanteen, joka on jo jatkunut todella pitkään. Ja että mä saisin siihen asianmukaista hoitoa, että oli se sitten lupusta SLEtä tai porfyyriaa tai oli se sitten Ehlers-Danlosia tai vähän kaikkea sekaisin, niin se, että
mä saisin itselleni hoidon ja tuen. Tällä hetkellä en pysty tekemään töitä. Yritin tehdä osa-aikaisena, mutta se on niin, että mä kipeydyn ja mä oon ihan niin väsynyt kuin olla ja voi. Eli siinä kulkee se väsymyskin mukana. Ja unohdin muuten sanoa sellaisen, että mulla todettiin ASD, eli semmoinen sydämen väliseinämässä reikä, ja sitten toinen kammio oli eri kokoinen kuin toinen, niin ultraäänessä 2020, mutta se jätettiin kirjaamatta. Ja sitten myöskin niin genetiikka näki sen, mutta ne ei kirjannut sitä ja sanoi vaan, että ei sulla sydämessä niin mitään ole. Ja mulla on synnynnäinen sydänvika. Ja tämä sydänvika, mikä mulla on, niin muissa maissa se tutkitaan 6 kuukauden välein, koska se on niin kuin riski niin kuin, niin monella tapaa. Mutta joo, siis miksi mä nyt sit haen niin kuin sitä apua, niin se tulee selväksi tuossa sivustolla. Se on englanninkieleksi kirjoitettu ja toivon mukaan tämä herättää niin kuin keskustelua ja muutkin uskaltaa tulla esille, jos on joutunut tämmöisen kohtelun kohteeksi. Oli se sitten julkinen terveydenhuolto tai sitten ihan niin kuin Kela. Ja niin, no, mutta tässä nyt mentiin näin, eli rohkeasti vaan muutkin kertomaan omista asioistaan liittyen tällaisiin juttuihin, koska muuten ei voida tietää, mitä voidaan parantaa ja niin kuin, mikä se todellinen tilanne täällä Suomessa on tämän terveydenhuollon kanssa. Ja se on jo siis ollut jo aikaisemmin tätä nykyistä hallitusta. Tämä on jatkunut hyvin pitkään näin. Mutta joo, eli ei mulla nyt sitten niinku mitään muuta tässä ja kaikille oikein paljon hyvää loppukesää ja syksyn alkua. Moikka!